Suudelma on hyvin vanha ja monimuotoinen ele. Historia tuntee monenlaisia suutelemisen muotoja. Ihan suudelman vallankäytön muotona suudellaan. Alamainen suutelee hallitsijaa ja kunnioittaa suutelemaan jalkoja tai polvia tai kättä. Tunnetaan tervehdyssuudelma. Jo Raamatussa viitataan siihen, miten tervehditään poskelle, kun nähdään ystävien kesken. Tässä mielessä niin kun suudelmaan liittyy hyvin pitkä tämmöinen tunteiden historian ulottuvuus ja se korostuu suudelmassa. Mutta sitten tietysti suudelma on myös rakkauden symboli ja merkki. Se on ollut sitä erityisesti viimeisen parinsadan vuoden aikana ja voidaan ehkä ajatella, että 1800-luvulla, jolloin oli hyvin tiukka sukupuoli, moraali ja kuri, niin suudelma alkoi korostua tämmöisenä platonisen rakkauden merkkinä, ja me tiedetään kaikki, miten voimakkaasti ensisuutelosta ja suudelmasta puhuttiin 1800-luvulla. Ja sitä perua suudelma on meille tämmöinen ylivertainen romanttisen rakkauden symboli.